magic and dreams that do come true. And when things go wrong, he'll be there for me and you. Let's go, Spotty! Give up, Texas Pete! He'll be there for you and me. Super Ted, Super Ted, Super Ted. Avaruudessa on tuhansia galakseja ja miljoonia tähtiä, jotka kaikki loistavat kirkkaasti. Mutta on myöskin joitakin hyvin erikoisia tähtiä, jotka loistavat yhä kirkkaammin ja kirkkaammin, kunnes ne räjähtävät valtavaksi supernovaksi. Tex, se onnistui. Joo, teit selvä siitä. Joo, sellainen täytetty rääpälä ei pärjää minulle. Antaudu, Tex. Tällä kertaa et pääsi pakoon. Sehän nähdään. Ohjatko te? Minä teen selvää tuosta typerästä nalleesta lopullisesti. Niin, minä en jaksa pitää enää kiinni kauan. No mutta sinun täytyy jaksaa, muuten me pudotaan, Tex pääsee karkuun. Hauska nähdä, että taas katsotaanpa, mitä voi tarjota teille. Päästä irti. Enkä Tex käski minun ohjata. Sinä sait ohjata viime kerralla. Ui. No, mitä nyt? Mitä? Supernalle! Täplä! Mitä te karvaaivot oikein meinaa? Tahtokaa ruori minulle! No hyvä on. Ole hyvä. Mitä sä teit, idiootti? Oi, särkeviä luitani. Kuka saavutti valot? Ettekä te nupapäät osaa tehdä mitään oikein. Muurahaisillakin on enemmän älliä päässä kuin teillä molemmilla yhteensä. Mutta Tex, se oli Supernalle syytä kaikki. Joo. Kita kiinni! Oi. Tuosta mitä oikein tapahtuu? Millään eroon. Missä minä olen? Kuka minä olen? Odottakas hetkinen. Etkö sä tiedä, kuka sinä olet? Ei, minä en muista. Nytkö sinä muista? Olet Supernalle. Hiljaisenkin pönttö. Mitä? Saatko Nalle? Niin, olet Nalle. Kauhunalle. Olet vaarallisin roisto tällä puolen galaksia. Tarkoitatko, että minä olen paha? Niin, kauhea, niin. Ja nimeni on Kauhunalle. Niin se on. Sä kuulut minun koplani. Minä olen Texas Tom ja sinä tottelet minua. Tosi hienoa. Kuule Nalle, hei. Kun me tehdään konnurit yhdessä, meitä ei pysäytä mikään. Tulkaa, mennään. Senkin haisun ääret nyt mennään. Kuulutko tuon mehkö? Joo, me ollaan haisun näätiä ja minä kun käytän suuvettäkin. Ei, minä tarkoitan, että Tex ottaa Supernalle mukaan. Tästä ei hyvää seuraa. Voihan täpläinen kuu. Alus on tässä, mutta missä on Supernalle? Hei, mitä tuolla on? Voi tähtien täplät, tämä ei tiedä hyvää. Infrapunalasit auttaa minua seuraamaan jälkiä. Kuules Kauhunalle, sinä lennät tuonne talon katolle, livahdat ilmastointikanavaan ja päästät sitten meidät sisään. Selvä juttu, Texas Tom. Tex, entä jos hän pettää meidät? Älä vaivaa sillä päätä sinä töön. Tuo Resynalle on luotettavampi kuin 2 yhteensä.
Oipasti tehty. Sinä pidät sitten huolen, ettei kukaan ulkopuolinen pääse tänne sisään. Mistä minä tunnen ne? Meidän emme pidä kenestäkään, jolla on täpliä. Jos näet semmosen, pistä hänet heti köysiin. Tähdet, jäljet johtaa tuohon rakennukseen. Supernallen täytyy olla jossain täällä. Hei, missäköhän? Nämä killuttimet sopivat hyvin suunnitelmiin. Entä nämä, Tex? Noi on nynnereille, lopeta pelleily ja etsi minulle jalokiviä. Vihdoinkin. Siinä on täplikäs roisto, josta Tex varoitti minua. Hei! Mitä tuolla tapahtuu, mitä? Ei, minä otin kiinni täplän roiston, ihan niin kuin käskit, Tex. Olet minun lemppariroistoni oikean kauhun alle. Suosikki. Taidan löysätä vähän köysiä, niin hänen on mukavampi olla. Mikä sinun meni kauhun alle? Sinä et piittaa tuollaisista täplikäistä jepeistä, sinä et sääli ketään. Selvä, pojat. Saaliskasassa lähdetään kälppimään. Olen pahoillani, herra Täplä, mutta ei minulla ole teitä vastaan mitään, mutta minä olen maailman kauhein nalle. Näkemiin. Supernalle. Myöhemmin yön pimeyden verhotessa heidän katalataikeensa Tex ja kumppanit jatkavat ryöstelyjään. Mukanaan maailman pahamaineisin nallekarhu ja vuorossaan Country-hallin kuuluisa museo. Melvis oli kunkku. Ota sitä vyö kauhun alle ja ota samalla esiintymisasu. Johnny Dollarin hattu. Roy Regalin kannukset. No, siinäpä vasta ratsumies. Enää yksi puuttuu. Ratokasteri kitara. Siinä on mahtavin open rajuin saudi tällä puolella koko galaksia. Jipii! Miten minä sen saan? Nyt käytä päätäsi tolla. Yritä sinä, luukutonen. Taitaa olla sinusta kiinni kauhun alle. Voihan jumpi, Tex. En minä ole, taida olla tarpeeksi vahva siihen. Annas kun kerro sinulle jotain. Sinähän olet vahva heppu. Niinkö? Tästä tulee hauskaa. Niin tulee. No niin, yritetään nyt. Se ei onnistu nalleltakaan. Siinäs näiteeks? Siinä vasta kaunotar. La. Kauhunalle, mitä kepulimpi olet, sitä enemmän pyydän sinusta. Te kaksi olette mukaan kovaa naamoja. Kerro, Tex, mitä aiot tehdä tällä saalilla? Myydäänkö se jonnekin? Ei tietenkään. Pyydetäänkö siitä lunna? Ei sinne päinkään. Minä aion pukeutua siihen. Minusta tulee kuuluisin countrylaulaja, joka koskaan on laulanut. Lasket leikkiä, eikö niin? Mitä tuli sanotuksi? Anteeksi. Se vaan kuulostaa niin mitä? tyhmältä. Kuules, Luukasa, kun minusta tulee kuuluisa ja kaikki radioasemat soittaa minun laulajani, niin minä voin tehdä ihan mitä haluan, eikä kukaan voi minua estää. Mielestäni jokainen saa yrittää toteuttaa unelmansa. Ja joo, hän ymmärtää. No mitäs nyt tehdään, Tex? Vallata radioasemaa, niin kaikki saavat kuulla, miten lahjakas olen. Minusta tulee numero 1, vaikka pakolla. Kuuntelette Country-iltapäivää. Seurassanne Countryn huippujen parhaimmat ikivihreät sävelmät. Ja seuraavana vuodessa... Uskomattomin uusi laulaja lahjakkuus tältä puolen Pekosin, Texas Tom. Hei, tuo on kiellettyä. Vai niin? Niin. No, anta olla. Pane levy pyörimään. Koivarmella aiemmin keppiä sain, kun halkoja hakannut tai vettä kantanut. Mutta aikuinen onnen keppiä saa, olen oikea laulava veijarivan. Veijarivan, paras pelätämään laulamassa. Ensin jalokivikauppa, sitten countrymusiikin museo. Mitä ihmettä Tex aikoo seuraavaksi?
Laulaa mä saan, ole veijaari. Kautta tuplatärveleitten. Mitä hirveä meteliä. Vain yksi ihminen voi laulaa noin rumasti, se on Texas Tom. Veijari vol parsellet. Eiks ollut kaunista? Mikä tuo on? Kuuntelijat soittavat. No vastaan niille, hei, minä haluan kuulla mitä ihan... Countrylla vastaa. Antaa kuulua. Lähettäkää se laulaja sinne kanahetki, minne se kuuluukin. Kiitos soitosta, kiitos kuulemiin. Hello, Countrylaari vastaa. Oliko se muka laulua se äskeinen? Sehän kuulosti... Lopeta! Kuuntelijalla ei ole sävelkorvaa. Soita levy uudestaan. Kotifarmilla aimin... Tuhoako Texas country-musiikin lopullisesti? Saako Supernalle muistinsa takaisin? Vastauksen saatte tietää Supernallen seikkailujen seuraavassa osassa. Made of magic and dreams that do come true. And when things go wrong, he'll be there for me and you. Let's go, Spotty! Give up, Texas Pete! He'll be there for you and me. Super Ted, Super Ted, Super Ted. Edellisessä osassa Supernalle menetti muistinsa ja Texas Tom sai hänet uskomaan, että hän kuuluu roistokoplaan. Texas Tomin piilopaikassa. Minulla on nyt 1 000 000 äänilevyä. Olin varma, että siitä tulisi menestys. Mutta mitä minä nyt teen niillä? Tex, laulusi oli oikein kaunista, sävel jäi korviin roimaan, ihan kuin linnun valittava laulu. Vai niin, mikä sitten meni pieleen? Minusta sinun pitäisi hankkia lauluopettaja. Suurillakin tähdillä on omansa. Niinkö? No, kutonen oikeassa, sitä paitsi harjoittelu tekee mestarin. Niin on ääneni on vaan ruostunut. Minä tarvitsen opettajan. Ja me hankimme minulle parhaan opettajan, mitä täältä löytyy. Bella bellissimo! Ancora una volta! Mutta jos herrasi Rigoletto arvaa, etten olekaan Supernalle. Luota vaan minun. Bella bellissimo, canta per me! Canta per me! Ah, tua voce mi fa morire. Aina keskeytyksiä. Supernallehan mamma mia. Ci sorpreso. Signor Rigoletto. Si, palveluksessanne. Tarvitsen nopeasti apua. Ma sentito così felice, Tio. Ai te autatte siis? Totta kai, sinä Hasunalle. Hetkinen vain. Kerro nyt, mikä on hätäne. Apua. Helli, aiutamme. Jos vain voi ja onnistuisi jäljittämään Texas Tomin radiolähetyksen. Herra täplämies, on tapahtunut kauheita. Joku, joka esitti Supernalle ja auttoi kidnappaamaan Giovanni Rigoletton, suuren lauluopettajan.
Kiitos rouva, ryhdyn heti toimeen. Miksi Tex haluaa laulunopettajan? Ehkä, koska hän ei osaa laulaa. Mutta miksi hän sitten haluaa laulaa? Do, re, mi, do, re, mi. Ei. Te on selvästi käyttänyt teidän ääni väärin. Varmasti en ole, minä vain yritän laulaa. Niinpä niin, laula skaala uudestaan. De, re, me, de, re, me. Ei, nosifa, se menee ihan väärin. Kattia kanssa minä en enää harjoittele, Rigoletto. Minä aion nyt laulaa laulun. Valmista. Ja 1, 2. Ja sitä kotifarmilla ai minä keppiä sain, kun ei vettä kantanut enkä halkoja hakannut. Ei riitä raasa sinode musiikka, te ryöstä minut vain kidutamiseksi. Mieluummin minä seison, minä roikku vaikka varpaista, kun kuunnella tuollaista mölinää. Miten minusta voi tulla tähti, kun minä en saa laulaa edes loppuun lauluani? Te vain ei osaa laulaa ja teidän ääni on pahin, mitä minun koskaan on kuullut. Siitä huolimatta minusta tulee tähti. Viiarimaan, paras pelätän maan, laulaa mä saan, olen viiarimaan. Siinä vasta lauluääni ton alle osaa laulaa. Siinä se. Kauhun alle saa auttaa minua. Minun ulkonäköni ja sinun äänesi avulla minusta tulee maailman kuuluisin laulaja. Onko te nyt pääsee yhteistuumaan? Ehkä te heittää minut takaisin kotiin. Adios, Sikoletti. Hei, minne me nyt mennään? Tehdäänkö toinen levy? Väärin arvottu. Nyt mennään sinne, missä voi tulla tähdeksi kertaheitolla yhdessä illassa. Mikä paikka se on? Countryn kaalajuhla. Tänään on hieno ohjelma, pormestari, niin paljon tähtiä esiintymässä samana iltana. Joo, niin on, Harri. Ei ole helppoa saada sellaistolla joukkoa kasan. Käyttäisit mieluummin merimies-solmua ehkä. Minä osaan kyllä tehdä solmun. Tex, näytät todella komealta. Hienosti kammattu, Luukutonen. Okei, nyt onkin vuorossa kultakurkku Texas Tom. Ratokasteri, kitara, Belviksen vyö, radioasema ja herra Rigoletto. En ikinä saa selkoa näistä johtolangoista. Olisipa Supernalle täällä, niin hän löytäisi kyllä itsensä. Viihteen ystävät ovat tänä iltana kokoontuneet kaikki jännityksellä seuraamaan Countryn suurta kaalajuhlaa. Countryn kaalajuhla? Täpliini kautta se. Kohta show alkaa, pormestari. Jon aikakin, en malta odottaa. Hyvät naiset ja herrat, ohjelmaan on tullut pieni muutos. Tänään ei ole kuin yksi esiintyjä. Hän on uskomaton, verraton, kultakurkku Tex. Kotifarmilla ain, kun mä kepposet tein. Silti rakkaihin pain, antoi keppiä pain. Nyt mä aikuinen on, enkä keppiä saa. Olen oikea laulavan veijarimaa. Ei tuhansien täpleeni kautta minun täytyy päästä lavan taakse. Laulu veijarimaan, paras pelätän maan. Olen mahtavin maan, laulu veijarimaan, mahtavin maan, laulu veijarimaan. Aika hyvä laulaja. Aika hyvä, hän on loistava. Tuossa se täpläroisto tulee taas. Supernalle, minä tässä. Täplä. Minä olen Kauhunalle. Vaan et kauan. Täplä, mikä ihmeen köysi sinulla on ympärilläsi? Missä me ollaan? Mitä oikein tapahtuu? Hei, Tex huiputti siis minua ja nyt yleisöäkin. Seuraavaksi hän laulaa toisenlaisen laulun. Hei, kuunnelkaa nyt kaikki teille, tahdon tunnustaa. En ole mikään laulaja, vaan huiputtaja vaan. Supernalle on saanut muistinsa takaisin. Mä valehtelen, huiputan ja varastelen vaan. Nyt sellin heti heittäkää ja avain hukatkaa. Antaudu, Texas Tom!
Olen saanut muistini takaisin, et enää voi huiputtaa yleisöäkään. Oi, minä tiesin, ettei siihen nallekarhu kannattanut luottaa. Taidapa livistää työhöni. Joo, kiitos Täplä. Ota möhkö kiinni. Minä puhun yleisölle. Tule takaisin möhkö. Näytös on loppu. Ottakaa rauhallisesti, tämä on vain tilapäinen pieni keskeytys. No nyt olen kiikissä, Täplänaama. Supernalle, auto! Tulossa ollaan, Täplä! Kaikki on kiikissä, Täplä! No niin, 2 on jo kiikissä, Täplä. Ja luukutonen piileksi valokopissa. Tämä kyllä pysäyttää Supernallen. Voi ei enää mitä. Voi ei. Sinusta on tullut välkkyluukutonen. Nyt on enää Tex jäljellä. Minne hän on mennyt? Ehkä hän pääsi pakoon. Katso, salaluukku. Tiedän, että olet siellä, Tex. Herra jesta, mitä täällä oikein tapahtuu? Anteeksi neiti. Nimeni on Tex ja minä Punapää. Olen kuuluisa country-laulajatar. Minua varmaankin jo odotetaan. Suonette varmaan anteeksi. Hetkinen neiti, Punapää, oikealta nimeltään Texas Tom. Sinä et minua kiinni saa, Supernalle. Laulajan urasi taitaa tulla pieni tauko, Tex. Supernalle, tämä on pormestari Paatonen, Countryn kaalailla järjestäjä. Kiitos, kun pelasit countrymusiikin tuolta roistolta, Supernalle. Sinäkö se lauloit silloin aikaisemminkin? No, minähän se olin. Katsokaas, kun minä... No siinä tapauksessa allekirjoittaisitko tämän sopimuksen? Sinusta tulee vielä tähti. Mutta ensiksi, etkö laulaisi meille vielä yhtä laulua? Siitä vaan, Supernalle, laula meille paras laulusi. Olkoon. Teinkin tässä yhden laulun ihan äskettäin.